oma lukumatka alkoi Oravaisissa Pohjanmaalla, missä sekä äiti että isi luki minulle iltasatuja. Siellä se alkoi, mutta se oli varmasti ehkä Hollannissa 24-vuotiaana, 25-vuotiaana, kun oikeasti aloin lukea kunnolla ja paljon. Silloin huomasin, että tarvitsin jotain muuta elämässä kuin pelkkää työ ja jalkapallo. Ja se oli varmasti silloin, kun lukeminen tuli iso osa mun elämää. Tänä päivänä luen, koska se on minulle sellainen tapa rentoutua pelien jälkeen, treenien jälkeen. Se on mun tapa yrittää ymmärtää maailma vähän paremmin. En ole valitettavasti opiskellut niin paljon kuin haluaisin, joten tämä on mun tapa opiskella. Olkaa kärsivällisiä. Mullekin se kesti tosi kauan ennen kuin aloin lukea kunnolla. Se oli 24-vuotiaana, kun huomasin, että toi lukeminen tekee minulle tosi paljon hyvää. Ja se voi olla, että sä luet päivälehtiä, se voi olla, että sä kuunnelet äänikirjoja, se voi olla kirjan lukeminen. Siinä on monta eri vaihtoehtoja, jos haluat lukea.